että näin pelataan Minecraftia. Vihdoinkin ollaan saatu nämä Walking Dead-jutut ohitse. Ja siis on kakkonen jäi vähän kyllä ikävään kohtaan suoraan sanottuna. Mutta pelataan nyt välillä tätä vaikkapa. Ja jos minä aivan oikein muistan, meidän piti... Missäs mulla on Black Ink? Täällä näin. Värjätä lasia. Ja kuten näette, minä olen täällä vähän pelannut yksinen ja tein vähän merkintöjä. Sillä mä ajattelin, että tämä ei ole varmaan teitä niin kiinnostava asia, että minä tämmöisiä juttuja teen. Plus, olen käynyt mainaamassa. Ja olen... No, ironi on tuossa ja redstone on järkyttävän määrä ja koalia vähänsä. Ja löysin... Päälle 10 timanttia tässä, mutta en ole käynyt hakemassa niitä vielä, koska halusin tehdä sen videolla, totta kai. Tää ajattelee, että minä olen heti nyt... käyttänyt kiveä komentoja, jottu niitä timantteja. Niin joo, piti tehdä näitä. Eikö se tehty... Näin. Kyllä. Montakohan me tarvin siihen? Se tuntuu, jos me laski oikein, niin... Onko se stäkki? No. Terve! Hellurei heillä tunteet. Heillä tunteet, mitä? Teinko niitä Iron Miekan itselle valmiiksi, kuitenkin unohtaisin sen. Mulla on mitään, minä pääsen tuonne ylös. Minä haluan uija tuossa. Tai me ei pysty laittamaan niitä keskeltä, kun minä uppaan tuonne järveen. Dirttiä. Oho. Tässä tuo luun tilalle. Ja tosiaan 21. päivä. Ja eilen ei tullut videota, koska olin parin kaverini kanssa Kajaanissa käymässä hakemassa kaverille kolmatta autoa. Niin se nyt vähän jäi, kun aamulla 9:00 lähettiin ja... Mikä helvetti tämä on täällä oikeesti? What the fuck? Miten se on tullut ruoho päältä? Minä olen kyllä tuota tehnyt tää Creative Modella. Mikä vittu toi oli? I don't know. Se on yksi lasi. Niin tosiaan lähdettiin Kajaaniin 9:00 aamulla ja olin kotona siinä 10:30. Niin ei oikein ollut kiinnostusta näin kuvailla, mutta joo, jätetäänpä huomiselle vaikka 2 jaksoa tai jotakin. Se jäi sitä yhdestä panikasta kiinni, mikä mie... Kattenget. Vittu. Pitää tehdä useampia laseja, koska... Niin, noi tehdä yhtä lasia. Se olisi siinä 8 lasia pitää tehdä. Noin. Kyllä. Pitäisi olla pikkusen varovaisempi, kun rakentaa tämän lasin kanssa, niin tarvitsee aina uusia. Tuli vaan mieleen, että se on vielä tuolla aivan keskimmäisenä, niin... Pystyy laittamaan tätä alhaalta. Noniin. Nyt on lasikattokin ready. Eli yksi asia, mikä pitäisi tehdä, ja se on tosiaan tuo uimaltaan täyttäminen tänne peripintaan. En tiedä, milloin me sen jaksaisin tehdä. Tota on monen hököitystä periaatteessa tuli, jos nyt olisi vettä. Ja musta teinkö me tämän videolla? En tainnut, mitä sille leventää tämän offscreeninä. Kun mulla oli sitä... Eikö hetkinen, nyt eihän me videon tosta muistaakseni. I'm not sure. Tosiaan, kuten näette, mulla on taas 30 leveliä, koska olin mainaamassa. Niin voisimme... Hetkinen, mullahan on mä päällä. Joku sanoi, että pitäisi ensin tuota toinen miekka. Mä tästä mietin, että en välttämättä haluaisi. Miten sillä lailla, että mä tosiaan ensantaan kypärä? Vaikka minusta tuntuu, että niissä on varmaan kaikissa aina sama upgrade, eli Protectile Protection, onko se nyt on vai? Projectile Protection, joku semmonen. Aina. Mutta se haittaa. Kestääpä ainakin hittiä tämän meidän kaveri sitten reippaasti. Katsotaan semmonen, missä olisi mahdollisimman lyhyt teksti vaikka. Ei, vähän ku... Siinä on 2 riviä taas. Ei. Minä siinä aivan aluksi oli joku lyhkene. Tuo on aika lyhkene. Aqua Affinity. 1. Siis pelkkä 1 taso. Eikö tuo mennä sitä, että me pystyy vissiin sukeltaan nyt kauemmin?
Cool. Mutta siis yksi taso. Onko sinä sitä enemmän niitä? Hei, miksi tuo lehmä on karannut tuolta? Tuppa takaisin. Miksi sä oot lähtenyt haneen? Mä takaisin susta kyllä piffin itelle. Yhtä nahkaa. Voi elämän kevät. Laisinko me tätäkin muuten offscreenillä vai videolla? Videolla taisin mennä. Mä en edes muista mitä mä oon tehnyt offscreenin. Kaiken tämmöstä vähän tämmöstä turhempaa juttua, mistä nyt ei mun mielestä nakkaa videota kannata. Nyt voi pitää tyhjentää taskut, kun on tyhjät laatikot. No, nyt meillä on nämä housut. Enchanttaa mati. Mutta tota... Mitä me nyt tehtäis? Uimallus on valmis. Jatkoon, mitä se iltana? Mikä päivä on menossa? Tai mikä päivän vuorokauden aikakori on? Laskee pikkuhiljaa, se voisi tulla ilta. Se voisi olla Endermanien jahtauskeissi. Joo. Eikö me voi tätä... Joo, nyt mietin. Munhan tätä netherbrickin. Perkeleen tehdään se kämppä valmiiksi. Piffitkin täällä. No. Otan kaikki pois. Tuli sieltä 7 leveliä vissi. Eikö... Mulla oli 33, 4 leveliä tuli sieltä. Brickkejä. Brickkejä ja vähän lisää ja... Tuosta vielä yhdet. Noin. Tosta äkki. Luulis nyt riittävä jo vihdoinkin. Tosi mulla oli niitä kalterijuttuja vielä yhtä, mutta... Ei se haittaa. Mä pystyn tekemään kohta. Tuli mennyt yhden sinne taskut. Mä olisin voinut sitä tarvita sitä dirttiä taas. Pitää käyttää tätä sitten. Mieleksi inhan tätä, kun tätä tulee näin korkealta tästä kämpästä aina, kun mä oon... Tää portaali on niin birun korkia. Tää vois olla lättä katton. Eli näin. Oi. Nyt tuli yksi hutilyönti. Sama vittu uudesta. Tätä on... Ei, no niin, sinne meni. Tää nyt vähän tarkemmin, ettei tarvis... No eipä se nyt mennyt yhtään sen tarkemmin. Hutilaukauksia silti. Hutilaukauksia, se on jotenkin... Ehkä väärä kuvaus. Hutiklikkauksia. En mä yritä vittu taaska. Toivottavasti mulla on siellä vituun... Niin, mä loppu taaskiski. Mulla on kaksi maas. Joo. Melkein valmis. Paitsi että siellä edelleen siltikään valmis, koska tarvitsee ne hienot kalteriikkunat. Tuskohan mulla sitä oikeasti sitä vitun prikkiä tuolla vielä. Toivottavasti joo. Sillä mä en haluaisi lähteä taas hakemaan lisää. Koskaan saa vissiin mitään valmiiksi. Konjoomi. Onko se kaartavaralaatikossakaan mitta? Ei. God dang it. Anna tänne keksyn nytten kanssa. Ei ole. Fuck. Onko mitä? Täällä on piffi. Täällä on meidän piffit pois. Kannaa. Musta tuntuu, että minä laitoin johonkin uuniin jotakin. Nämä mitä sen tyhjentää kaikki. Joo. Onko mulla sitten autotallissa? Ei. Ei ollu. Laitoin mistä yläkertaa. Musta mie laitoin johonkin sulamaan jotakin tavaraa. Grillisä. Ei oo grillisä mitään. Ei edes koalia. Mitä? Makkarissa. Ei mulla sitä uunia edes. Faa, no. Laitanpa taas sitten vielä yhdet sulamaan sinne. Et saa koskaan vissiä mitään meikäläinenkään valmiiksi. Liian kisu. Mutta nyt lähdetään kyllä jahtaa niitä Helvetin Endermaneja. Oho, ei povia pois. Vaan nuo. Piffit vois vähän ottaa vähemmäksi. Tortseja voi tarvita. En muuta tarvi.
tähän varmuudeksi yksi miekka, vai onko mulla täällä? Oh. Mistä on tuonne yksi miekka vielä? Käymme näillä tuolla pärjätä tuolla julmassa maailmassa. Jos me vaan löydettäis Enderman. Tai parikin. Viimeksi löydettiin 4. Vai 5, kun se oli. 4 taisi olla yhdessä niin puussilla, että joo, tämäpä onkin kiva. Hei, siinä on heti yksi. Täytyy takata noista jalakoihin niinkö neuvot. Ei mitään. Mä oon monesti yrittänyt, että joo, mä hakkaan jalakoihin kyllä, niin paska vittu, aina alkaa jossakin vaiheessa huitomaan sinne yläkroppaan sitä. Mene pois, mene pois, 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 pois. Älkää haistelko minua. Spider, go away. No, creeperi, moro, mitä sälli. Hup. No niin, tietenkin. Ai, no antakaa vähän vauhtia. Ei, spider jahtaa minua. Kaikki jahtaa minua, karkuun. Ei mit... Endermans, where are you? No se on vasta alkuilta, niin... Sulla on paha keskiöllä vasta lähteä sinne... Kokonaan sinne tota... aavikolle. Äänen tässä on mitä on. Vähän liian vasta herännyt. Ainakin tuntuu siltä, että tää on semmonen... ääni. Moro, eikö minä käytän tätä sinua, sori. Mä sanon, että Ironimiekka saisi kuluttaa turhaa. Koska ne on säästetty Endermaneille. No, menin sanoa, että ei mitään, mutta onhan tällä skelee. Hei! Herra nenämies taikuri, älä nakkaa potionilla minuun. Ei, mutta osuu se potioni vissi. Mä oon myrkytetty. Ai vittu. Anee täältä. Ei synny. Huh. Ei siellä olisi Endermani. X-spideri pois. Älä ahdistele minua. Nää pitää varmaan listata, että mä tulis häirittämään kuitenkin. Sinäkin tulet sieltä. Aista jousipyssyä. Vittu kun tässä on niin paska upgrade. Nyt mä melkein sanon. Tuo tänne. Oi, oi, oi. Jousipyssyllä ei pitänyt kuitenkaan lyö. Yes. Onko tää nyt kolmas vai neljäs? Ai. Ees muista. Jumpi kumpi. Mutta pikkuhiljaa. Endin lähtö alkaa lähestymään. Toivottavasti tää on kyllä aika vanha save. Kuitenkin generoitunut, niinkö Eetula kävi. Et se oli generoitunut sinällään. Jonnekin aivan muualla. Oho. Sinä tulet sieltä. Ai. Noin. Hetkonen, kukahan sä muuta kysyt kysymyksen kikissä? Hittoko me nyt muista? Se oli nyt joku kaveri, niin pyysi, että mä vastasin yhteen kysymykseen videolla. Tämmösen Q&A-kysymykseen. Ja mä nyt jostakin syystä lupasin, ja kysymys oli, mitä teksturepäkkiä käytät? No, miltä tämä näyttää? Musta tämä on aika... Yy, hölvetty, ensimmäistä kertaa näen muuten tämmösen kaverin tuen vasta. Ai, noni! Tirpasin sillä miekalla sitten. Perse. Ai. Eli teksturepäkkihän on default. Mut siinä yhdessä videossa, niin missä mulla oli teksturepäkki vai kahdessa? Niin, sehän lukee siellä descriptionissa, mikä oli kuin realistic life. Olisiko ollut semmoisella nimellä. Nyt tässä on pari Endermania, herra jumala. Älä tule sinä sieltä nyt. Ei vittu, ei tiputtanut mitään tämä kaveri. Mitä? Ai saatana. Minä sillä helvetin jousipyssyllä huito. Ui, ui. No niin, mikä ansa, saatana. Helvetti persi. No niin, sieltä tulee taas. Mä haluan sinne Endermanin tykö. Kun HP-kin perut vähissä. HP and Buralized. No, siellä on pari pusipäistä kaveria. No, zombit on rasittava, kun ne oikeesti juoksee niinku...
helvetistä asti, että minä tulen sinun tykö. Juoksentelee just tällä aavikolla, niin tästä semmonen... Ai joo, no niin, sieltä tulee semmonen Usain Boltti. Siinäkin on kaksi, mutta ne saattaa olla semmonen kauhean 10 lauma tulee. Sanotaan, että moro. Tultiin kylle. Se Enderman ihan tuolla. Mr. Creeper pitäis vaan saada. No niin, minä muista. Ammuinko? Mihin se meni? No vitu, täällä on creepereitä nyt perusti. Mitä helvetti, mä en muista... Endermanin jousipyssyllä se ei suuttunut mulle sillä. Eikö onko se tuolla suuttuneena? Jotakin se päätä heilutteli. Aha, sä lähit sitten niinku... Jes, toinen aio. Kyllä, kaksi silmää. Elä nyt, kun minä syön. Ai. Ei, karkuun vain tahtoisin. Saa pukata pikkusen vauhtia näillä nuolilla. Juokso! Missä sit? Se on hyvä, mutta mies... Tuolta monta on tullut. Joo. Rupesin miettimään, mistäköhän mies on tullut tänne, kuten aavikolla. Meillä pari Endermania. Korjaan 10. Jotakin sinne päin. Tuot sen edes täällä pirun kaukana, että silmiä menis. Menee sitten semmonen kauhean nippu. No tää XP pisi joka paikassa. Ei oo mitään. Ei, jes, se löytyy. Tos mä saan tuo kusipäältä. Hengiltä. Kyllä. Täkkiä sinunkin pusit. Et paine haneen täältä. Tulee aa. Vittu, ottanut mitta sitten. No niin, teitä tulee sieltä sitten. Antakaa mulle vähän sitä XP tosiaan lisää, niin päässään taas enchanttaamaan jotakin. Päästy vissiin joka jaksossa enchanttaamaan jotakin, kun on käynyt vähän offscreenin mainailemassa. Ei tätä enää täällä löytä endermaneja. Vaikka löytäis, niin varmaan lähtis jo karkuun. Sen verran alkaa olemaan jo valoisampaa. Kurkkuvissin tukossa ja kaikki. Oliko tuolla? Ei, siinä on 2-12. Mä katsoin siinä 2 Endermania vierekki. Joo, enää on turha yrittää, että Endermania entä kerkeä enää lyö. Tirpassa vaan näitä äkkiä nassun. Saa vähän XP:tä. Lää kuole vielä. Jossain XP:tä. XP:t vain tahtoisin teiltä. Vieläkö? Vähän päälle 8 leveli. Ihan pikkusen päälle 8. Tän 8. Ottakaa me pojat syön vähän sen. Kun ei sitä vissiin saa muuten XP:tä, jos mä kuolee itseks tänne. Niin. Tää kiireellä käyvät tirpasemassa näitä kaikkia nokkaa. Sitten kerätään XP:t jälkikäteen. Koitella kyllä se mitti. Ei sillä varmaan olemme käynyt sillä aikaisemmin. Varmaan olen ryöstänyt jo tyhjäksi. Pelto näyttäisi ainakin olevan tyhjä. Voisi tosiaan katsoa, onko niillä mitään hyvää diiliä. Voinko tällä kettä? Missä te olette? Jätkät. Mitä vittu, missä kaikki? Pään pajaa, jolles arkko, koska olen tästä senkin kössinyt. Missä vitus ne jätkät? Onko ne kuollut tältä sitten? No mitä? Ne on varmaan kuollut sitten tänne. Mä oon nyt ruuat, ne on kuollut nälkä. Kun eivät ole viittineet istuttaa uusi. En tii, no. Valitettavasti nyt ei voi mitään. Mutta. Käydäänpä sittenkin kämpillä. Mennään rakentamaan se
hökötys valmiiksi, eli laittaa ne muutamat blokit sinne vielä. Minä pätkäsin tästä pikkusen pois, niin ei tarvitse katsoa tätä turhaa juoksentelua. No niin, home sweet home. Montakohan palikkaa me tarvii? No, kaikista vaan 6. Varmaan riittää. Katsotaan vielä tuota nirttiä tuosta, niin hetkinen. Otetaan vielä 11 tähän justiinsa. Noin. En tiedä, miksi mä tein tässä crafting tableissa, kun ne pyysin tässä tuossa inventorissakin. No, olkoot nyt on tää, mitä tuota tässä mennessä. I don't know. Lehmät suhisee. Jes, ja 3 ylimääräistä vielä. Mutta mähän tätä jaksoa enää pitkittele, koska tähän pitäisi tehdä vielä ikkunat tähän juttuun. Ja koska mulla ei ole tätä enempää, niin en jää oottelemaan, että sitä sullaisi. Mutta palataan jonkun toisen pelivideon merkeissä, ja se on moro.